Arvoisa pääministeri, arvoisat ministerit, median edustajat ja tätä tilaisuutta TV:n ja muiden suorien lähetysten kautta seuraavat katsojat. Lämpimästi tervetuloa pääministeri Petteri Orpon hallituksen ensimmäiseen tiedotustilaisuuteen ja önskar er allt varmt välkomna. Paikalla ovat kaikki hallituksessa tänään aloittaneet ministerit, jotka pääministeri teille hetken kuluttua esittelee. Kuulemme puheenvuorot kaikilta hallituksen johtoneelikon jäseniltä, jonka jälkeen on median kysymysten aika. Ja tätä tilaisuutta voi seurata ruotsin kielellä simultaalitulkattuna Yle Areenan palvelussa. Den här informationsmötet går att följa på Yle Areenan med simultaaltolkning till svenska. Tämä tilaisuus tulkataan myös suomenkieliselle viittomakielelle ja tulkkeina me ovat tänään Anitta Malmberg ja Heidi Kangas. Siirrytään sitten pääministeri Orpon puheenvuoron, olkaa hyvä. Kiitos. Arvoisat miehet ja naiset, suomalaiset siellä ruutujen äärellä, laitteiden äärellä ja hyvät mediaedustajat, hyvät miehet ja naiset. Sijaan hallitus on nimetty ja nyt ensin alkuun aloitankin sillä, että esittelen valtioneuvoston jäsenet. Ja lähdetään liikkeelle pääministerin sijaisesta, valtiovarainministeri Riikka Purra. Hyvää päivää. Opetusministeri Anna-Maija Henriksson. Päivää, good dog. Ja maatalousministeri Sari Essayah. Hyvää päivää. Sosiaaliturvaministeri Sanni Grahn-Laasonen. Täytyy selvästi olla sen aikaa ylhäällä, että saa otettu kuvan. Ympäristö- ja ilmastoministeri Kai Mykkänen. Ja väliin todettakoon, että esittelyjärjestys on virallinen virkaikäjärjestys, joka muotoutuu jostakin jonkun kaavan mukaan. Puolustusministeri Antti Häkkänen. Työministeri Arto Satonen. Ulkoministeri Elina Valtonen. Oikeusministeri Leena Meri. Ulkomaankauppa- ja kehitysministeri Ville Tavio. Eurooppa- ja omistajaohjausministeri Anders Adlercreutz. Tiede- ja kulttuuriministeri Sari Multala. Sisäministeri Mari Rantanen. Liikunta-, urheilu- ja nuorisoministeri Sandra Bergqvist. Liikenne- ja viestintäministeri Lulu Ranne. Elinkeinoministeri Wilhelm Junnila. Sosiaali- ja terveysministeri Kaisa Juuso. Ja kunta- ja alueministeri Anna-Kaisa Ikonen. No niin, olen erittäin tyytyväinen tähän ministerijoukkoon, osaavia, kokeneita poliitikkoja. Ja se, mitä tässä ollaan sekä näiden viikkojen aikana tai säätytalon neuvotteluissa, mutta nyt vielä sitten tässä tämän ja eilisenkin päivän aikana hieman jutella jo tulevasta hallituksesta sen työstä, niin voin vakuuttaa, että kaikki on määrätietoisia. Kaikki on tyytyväisiä hallitusohjelmaan, valmiita toteuttamaan sitä. Nimenomaan se toteuttaminen, toimeenpanokyky on nyt se ensimmäinen asia, mitä seuraavaksi tarvitaan. Totta kai tarvitaan joustavuutta. Maailma on koko ajan muutoksessa ja tulee uusia asioita eteen, mutta peruslainsäädäntötyöhön ja niihin reformeihin, joita meidän on tehtävä, jotta Suomi on hyvinvoiva maa myös tulevaisuudessa, jotta suomalaisilla on lupaa uskoa parempaa tulevaisuudelta, jotta suomalaiset pärjää, jotta suomalaisten tärkeät palvelut toimii, jotta se ostovoima riittää niihin nouseviin korkokuluihin, kallistuvaan ruokaan, arjen kustannuksiin. Me ollaan sitouduttu niiden reformien läpiviemiseen, että sitoutuneisuus ja tahto muuttaa Suomea, se välittyy tästä väestä. Me käytiin ne vaalit ja suomalaiset halusi muutosta. Me ollaan tekemässä muutosta, joka on aivan välttämätön. Jos ei muuteta asioita, mitä velkaantumisen tahti vie pohjan suomalaiselta hyvinvointiyhteiskunnalta,
Me halutaan ottaa muut Pohjoismaat kiinni, ja se vaatii uudistamista. Se ei tule olemaan helppoa. Saa olla eri mieltä, ja tullaan olemaankin siis suhteessa hallituksen esityksiin. Tullaan käymään keskustelua, ja huomennahan arki alkaa, kun eduskunnassa starttaa keskustelu hallituksen ohjelmasta. Mutta mä toivon sitä, että ei sanota pelkästään ei, vaan ne, jotka ovat eri mieltä hallituksen keinoista Suomen ja suomalaisten hyvinvoinnin parantamiseksi, niin he kertovat omat lääkkeensä. Niitä peräänkuulutin ennen vaaleja, ei kuulunut. Nyt olisi hyvä, jos on eri mieltä, niin tehdä perusteltuja esityksiä. Mutta meillä on meidän esitykset. Me ollaan, eikö niin, innostuneita hallitusohjelmasta, valtavasti uusia asioita. Ei pelkkiä kovia reformeja, vaan myöskin valtava määrä asioita, joilla oikeasti Suomea uudistetaan, rakennetaan tulevaisuutta, esimerkiksi koulutuksen satsaukset tai vastuullinen luontopolitiikka, tai energiapolitiikka, ilmastopolitiikka. Aivan, sieltä löytyy hienoja kirjauksia, uusia tavoitteita, jotka tehtiin niiden yli 1000 asiantuntijan neuvojen perusteella. Tästä tulee hyvä juttu. Kiitos. Kiitos pääministeri Orpo. Ja sitten valtiovarainministeri Purra, olkaa hyvä. Kiitoksia. Kiitos pääministeri. Aivan lyhyesti kommentoin. Nyt on tosiaan päivän viralliset protokollat saatu suoritettua ja huomenna pääsemme sitten kaikki oikeasti töihin, eli ensimmäisenä puolustamaan tätä hallitusohjelmaa eduskunnan täysistuntosaliin. Meitä 4 puoluetta, kun aloitimme homman täällä Säätytalolla, yhdisti erityisesti se, että me olimme valmiit korjaamaan julkisen talouden tilaa. Ja edelleen se pätee. Tämä hallitus ei ole kirjannut tällaista hallitusohjelmaa sinne näitä menosopeutuksia, rakenteellisia uudistuksia ja työllisyysuudistuksia siksi, että me haluaisimme olla ilkeitä tai että me haluaisimme miellyttää valtiovarainministeriötä tai me haluaisimme kauniimpia tilastoja, vaan siksi, että tässä maassa kyetään säilyttämään meidän hyvinvointijärjestelmä, jotta me saadaan tuloja ja menoja tasapainoon. Eikä sekään onnistu tällä hallituskaudella, mutta me olemme sitoutuneet aloittamaan tämän työn. Me teemme taloudellisesti turvallisuuden kannalta kestäviä ja hyviä valintoja tulevaisuutta kohti. Moni asia tulee kyllä muuttumaan. Kansa on äänestänyt muutosta, kansa on antanut mandaatin tälle hallituspohjalle. Ja nyt me aloitamme. Kiitoksia. Kiitos. Ja sitten opetusministeri Henriksson, olkaa hyvä. Kiitoksia, tack så mycket. Bästa statsminister, hyvä pääministeri, kaikki läsnäolijat. Suomen kansa, bästa damer och herrar. Suomen 77. hallitus on nyt täällä tässä hienossa salissa. Ja itselleni tänään tuli täyteen 2914 päivää Suomen oikeusministerinä. En ajatellut, että olisin yhtä kauan Suomen opetusministerinä, mutta tämä... Miksei? No, luulen, että vähemmälläkin pärjätään. Mutta se on hieno tehtävä ja halusin oikeastaan sanoa, että se kertoo nyt siitä, että demokratia myös Suomessa toimii tänään. Eduskunta on valinnut meille uuden pääministerin ja... Presidentti on toiminut perustuslain mukaisesti ja uusi hallitus on nimetty. Haluan myös kiittää edellistä hallitusta. Silloin tehtiin kovaa työtä erittäin vaativissa olosuhteissa ja luulen, että on hyvä, että jokainen uusi ministeri myös tässä hallituksessa ajattelee niin, että vaikkakin meillä on yksityiskohtainen hallitusohjelma, vaikkakin me olemme yrittäneet löytää ratkaisuja yhdessä moneen asiaan, niin maailma ei ole sellainen, että voisimme kaikkea ennustaa. Ja sen takia meiltä kaikilta vaaditaan myös se, että tästä eteenpäin menemme yhdessä, ajatellaan Suomen etua ja ajatellaan myös inhimillisesti, mikä on inhimillisesti oikein, ja ajatellaan myös sitä, että tehdään yhteistyötä niiden kanssa,
joiden kanssa meidän on hyvää tehdä yhteistyötä. Ja siihen piiriin kuuluu kaikki Pohjoismaat. Tietysti Ruotsi on meidän lähin kumppani monessa suhteessa. Pohjoismaat ylipäänsä, EU, YK ja niin edelleen. Olen suunnattoman iloinen siitä, että meidän ei tarvitse enää neuvotella tästä hallitusohjelmasta, vaan nyt on tullut se päivä, kun oikeastaan huomisesta lähtien me 19 ministeriä me lähdemme nyt virkamiesten kanssa toteuttamaan tätä hallitusohjelmaa parhaan kykymme mukaan. Ja me teemme juuri sen takia, että pidetään huolta tästä meidän hyvästä maasta, pidetään huolta ihmisten arjen turvallisuudesta ja ihmisten mahdollisuuksista pärjätä ja työllistytään. Pidetään huolta lapsista, vanhuksista, perheistä ja ymmärretään se, että kun yhdessä teemme, niin siitä tulee aina parempi. Så att det är en historisk dag. Finland får sin 77:e regering. Jag är oerhört glad över att Svenska Folkpartiet har 3 ministrar i den här regeringen. Och härifrån så går vi nu vidare tillsammans och ska jobba för att se till att vi får till stånd tillväxt och skapar ett samhällsklimat där vi bygger framtiden också på förtroende. Ett samhälle där alla har en plats och där vi också förnyar Finland och beaktar den situation vi befinner oss i både ekonomiskt men också ur klimatets synvinkel. Därför är det många viktiga saker som finns i vårt program och också landets tvåspråkighet hör hit. Eli pidemmittä puheitta, tästä on hyvä nyt aloittaa työt. Tack så mycket. Kiitos, tack. Ja sitten maa- ja metsätalousministeri Esaja, olkaa hyvä. Hyvät mediaedustajat, hyvät katsojat ja kuulijat, tänään on ollut todella juhlallinen päivä. Siihen on sisältynyt käynti myöskin tasavallan presidentin luona ja hän muistutti meitä siitä, että maailma ympärillä koko ajan menee eteenpäin ja myöskin niistä voisi sanoa erittäin haasteellisista tilanteista. Meillä on edelleenkin sota Ukrainassa ja tuntuu vaan kiihtyvän ja toisaalta talouden laineet lyövät korkealla. Nämä kaikki asiat on meidänkin haasteena. Maailma ympärillä menee eteenpäin vinhaa vauhtia. Ja meillä on nyt hallitus, joka on saanut kansan enemmistön tuen. Me olemme tehneet täällä 7 viikkoa kovaa työtä, saaneet hyvän hallitusohjelman ja sitä me lähdemme sitten toteuttamaan. Itselläkin huomenna on ensimmäinen käynti ministeriössä heti 8:00 ja todellakin esimerkiksi Eurooppa-politiikka pyörii koko ajan Luxemburgiin heti alkuviikosta neuvostoon ja näin. Asioita lähdetään sitten toteuttamaan meidän hyvän hallitusohjelman pohjalta. Ja kollegat tuossa jo muistutti siitä, että miksi me haluamme sitä suunnanmuutosta Suomeen. Et jos me emme pysty nyt kääntämään Suomen suuntaa, niin tuleville sukupolville meillä ei ole enää niitä hyvinvointipalveluita, sitä hyvää terveydenhoitoa tai koulutusta tai esimerkiksi mahdollisuuksia rakentaa omaa tulevaisuutta. Ja siksi on tärkeää, että me uskallamme nyt tehdä reformeja, uskallamme tehdä muutoksia, jotta voimme varmistaa sen, että tulevillakin sukupolvilla on hyvät hyvinvointipalvelut, hyvä Suomi, ja sen eteen me teemme täällä yhdessä nyt työtä. Kiitos. Kiitos, ja sitten mennään median kysymyksiin. Olkaa ystävällisesti ja käyttäkää mikrofonia ja kertokaa nimenne ja medianne, kun saatte puheenvuoron. Ja Helsingin Sanomat Aaltonen sieltä ensimmäinen. Kiitos ja onnea uudelle hallitukselle. Olisin kysynyt pääministeri Petteri Orpolta tuosta hallitusohjelman kohdasta 9.1, josta Suomen Pankki kirjelmöi viikonloppuna. Totesitte tuossa aikaisemmin, että asia selvitetään rauhassa, jos siinä on jokin virhe, niin se korjataan. Mutta nyt ainakaan tähän eduskunnalle tiedoksi annetussa versiossa tähän ei ollut tehty minkäännäköisiä muutoksia. Oletteko eri mieltä Suomen Pankin kanssa tämän kohdan ongelmallisuudesta? Minusta kannattaisi hetki ehkä malttaa mieli, kun tämä asia nousi esille pari päivää sitten, ja tässä on ollut nämä kaikki prosessit käynnissä. Mitään ei nyt ole tapahtumassa asian suhteen, siis akuutisti jossakin Euroopassa tai Suomen politiikassa, ja tämä ohjelmakohta käydään takuun varmasti läpi, ja kyllä varmasti lähitulevaisuudessa, ja siihen palataan. Ja on selvää, että se täytyy varmistaa, että me edellytä keneltäkään mitään lainvastaista, emmekä itse toimi lainvastaisesti.
palataan asiaan aika nopeallakin aikataululla. On myöskin erilaisia tulkintoja olemassa siitä, että onko se virheellinen kirjaus vai ei, ja siksi se vaatii kunnollisen arvioinnin. No, katson, huomenna päästään töihin, niin eiköhän me sitten aleta tämänkin asian kimpussa olemaan. Kiitos, ja Kallionpää MTV-uutiset, ja kysymyksiä tosiaan voin osoittaa kaikille ministereille. Että... Joo, kysyin sen, täällä on hyvin kunnianhimoinen tuo sopeutustavoite hallitusohjelmassa. Nyt sitä on aika paljon arvosteltukin jo muun muassa AY-liikkeen taholta. Kuinka luottavainen olette, että saatte toteutettua kaikki reformit ja työllisyystoimet ja sopeutukset? Niin kuin sanoin tuossa avauspuheenvuorossa, niin tämä hallituskoalitio, nämä ministerit, eduskuntaryhmät siellä taustalla on hyvin sitoutuneita tähän hallitusohjelmaan. Ei meillä ole mikään yllätys se, että reformeja vastustetaan. Niitä on vastustettu Suomessa aina ja siksi ne on jäänyt tekemättä. Mutta kun on jäänyt tekemättä, niin nyt Suomen talous on siinä tilassa, että valtio velkaantuu 15 miljardia vuodessa ja tämä jatkuu hamaan tulevaisuuteen, jos ei saada aikaan muutosta. Velkamäärä ei edelleenkään Suomella ole eurooppalaisista verrattuna sinänsä vielä hälyttävällä tasolla, mutta se vauhti, millä se velkaantuminen tällä hetkellä menee, se on hälyttävää ja tämä on saatava poikki. Ja meillä on yksinkertainen vastaus siihen, se on työn linja. Suomalainen hyvinvointi ei voi perustua mihinkään muuhun kuin työntekoon ja yrittämiseen, suomalaisten työntekoon. Ja meillä on rakenteellisia ongelmia, jossa meillä on yli 100 000 avointa työpaikkaa, ei löydy tekijöitä. Meillä on sadoissa tuhansissa työttömiä ihmisiä. Meillä on ihmisiä, jotka on kannustinloukuissa. Ja me yksinkertaisesti joudumme, tai ihmiset joutuu jäämään kotiin, koska ei ole järkevää lähteä töihin. Me halutaan purkaa kannustinloukut, halutaan, että ihmisten kannattaa lähteä töihin. Jos me saadaan työpaikat ja työttömät ihmiset kohtaamaan, ihmiset saa tuloja, tulevaisuuden uskoa, yritykset saa tarvitsemansa työvoimaa, mutta ei tapahdu ilman uudistuksia. Ja pitää uskaltaa uudistaa. Mutta me tehdään ne harkitusti, me tehdään ne huolellisen valmisteluperusteella ja tuodaan lainsäädäntöä eduskuntaan, mutta tämä on välttämätöntä, mitä meidän pitää tehdä. Minusta se, että pitää tunnustaa se, että suomalainen hyvinvointiyhteiskunta ei pysy tulevalle vuosikymmenelle nykyisen kaltaisena, ellei me saavuteta pohjoismaista työllisyyden tasoa. Ja se edellyttää meiltä näitä uudistuksia. Minusta tämä on hallituksen keskeisin tehtävä, jotta Suomella on hyvä tulevaisuus. Uskon siis siihen, että me saadaan ne läpi. Seuraavat kysymykset siitä keskeltä, olkaa hyvä, ja sitten Svenska Yle ja TV-uutiset. Inka Saarela Uudesta Suomesta. Osoitan kysymykseni pääministeri Orpolle. Suhtautuminen työperäiseen maahanmuuttoon kiristyy nyt tulorajojen noston ja oleskeluoikeuden tiukennuksen myötä. Pääministeri Orpo, ennen vaaleja kuvasitte työperäisen maahanmuuton lisäämistä Suomen kohtalon kysymykseksi. Oletteko pettynyt asiassa saavutettuun tulokseen? Tätä asiaa voisi kysyä vielä substanssiministereiltä, mutta kyllä meidän arviomme edelleenkin se, että työperäinen maahanmuutto Suomeen jatkuu. Meillä ei ole kiristyksiä osaajien Suomeen tuloon. Tämä tuloraja 1600 euroa, joka neuvoteltiin, niin se on järkevä. Ollaan tehdä uudistuksia, joilla prosesseja sujuvoitetaan. Ja toki maassaolon ehtoja ja humanitaarista maahanmuuttopolitiikkaa kiristetään, mutta minun käsitys on se, että työperäinen maahanmuutto fiksulla tavalla jatkuu ja etenee, ja toivon, että kaikki lukee hallitusohjelmaa ja perehtyy siihen hyvin, ja uskon, että tämä linja sieltä löytyy. Fredi Valsen, Svenska Yle, olisi detaljikysymys Anna-Maj Henrikssonille. Du var igår glad över att SFP har fått fler ministrar än på 30 år sedan Ahos regering på 90-talet. Varför tror du att ni fick så många ministrar? Är det inte en matematisk fråga eller fanns det någon baktanke? Det är väl helt enkelt så att vi har varit skickliga att förhandla. Det är väl det enkla svaret. Ja sitten TV-uutiset Tikkala. Hannu Tikkala Yleltä. Ehkä kysyisin vielä tarkentavan kysymyksen näistä uudistuksista ja työmarkkinoille suunnatuista uudistuksista. Siellä on paljon muutoksia, muun muassa työrauhaan tekeillä. Millaisia perälautoja siellä on, jos nämä uudistukset eivät tässä kolmikantaisessa valmistelussa etene? Ja toiseksi vielä ehkä tarkentavana tämä eläkeuudistus.
Miten siinä edetään, jos näitä reunaehtoja ei saada toteutettua? No siis ensinnäkin on hyvin tarkat kirjaukset työmarkkinauudistuksen osalta siitä, mitä tavoitellaan. Sen jälkeen kirjataan se, että ne valmistellaan kolmikantaisesti. Mutta me haemme vastuuta kolmikannalta, ja jos ei tuloksia saavuteta, niin silloin hallitus etenee näiden kanssa. Mutta olisihan se todella tärkeää, eikö niin, yhteiskunnassa, joka vaatii uudistuksia niin työmarkkinoille kuin esimerkiksi työttömyysturvaan, niin että niitä pystyttäisiin oikeasti yhdessä tekemään. Kun kaikissa kansainvälisissä arvioissa Suomessa on poikkeuksellisen vielä jäykät työmarkkinat, paikallista sopimista ei ole viety niin pitkälle kuin muualla, Ruotsissa, Saksassa nämä uudistukset tehty vuosikymmeniä sitten, niin kyllä meidän täytyy saada nämä uudistukset tehtyä, jotta meillä on niitä työntekijöitä ja työpaikkoja, investointeja jatkossakin. Siksi mä toivon, että tähän löytyy se yhteinen sävel, eikä vastakkainasettelu ole lähtökohta. Sitten jos ei yhteistä säveltä löydy, niin silloin on tietenkin erimielisyys, mutta yhteistä säveltä pitää lähteä hakemaan, hallitus on siihen valmis, mutta meidän on pakko saada nämä uudistukset aikaan. Ja siihen eläkekirjaukseen, niin siinähän työmarkkinajärjestöt ovat itsekin toivoneet, että he saavat tässä vastuuta. Ja heillä on ollut ajatuksia hyviä siitä, että miten esimerkiksi eläkevarojen sijoittamisen sääntöjä voitaisiin uudistaa niin, että se mahdollistaa enemmän korkeampia tuottoja, joka vahvistaisi eläkejärjestelmän kestävyyttä. Sitten on tämä julkisen talouden kestävyyden vahvistaminen, niin sitä pitää sitten siinä prosessissa yhdessä arvioida. Ei ole mitään tarkkaa lukkoa lyötyä, mutta eiköhän sekin ole kaikkien etu, että eläkejärjestelmä vahvistaisi julkista taloutta, eli samalla myös eläkejärjestelmän kestävyyttä itsessään. Ja sitten MTV-uutiset Rajala, ole hyvä. Ossi Rajala, MTV-uutiset. Hallitusohjelman mukaan luette mahdollisuuden siihen, että ensimmäinen sairauspäivä voi olla palkaton. Tiiviit vastaukset kaikilta hallituspuolen puheenjohtajilta, jossa pyytää, näettekö sen laajasti tarpeelliseksi, että se olisi tämä palkaton päivä, mukaan lukien esimerkiksi hoiva-alalla. Ja oma näkemys, älkää jos vaan sopii, niin spekuloiko, että mitä ne työmarkkinajärjestöt sitten tekevät. Niin, siis tässäkin on kyse hyvin pohjoismaisesta käytännöstä. Esimerkiksi Ruotsissa tämän kaltainen uudistus on tehty ja sanon kuitenkin sen, että nämä asiathan sitten voidaan, tai tämä asia voidaan tässä sopia toisin. Eli se on silloin toimialakohtaista. Itse pidän uudistusta tällä tiedolla ja järkevänä. Ja sekin täytyy muistaa, että tämä ei koske esimerkiksi tilanteita, jossa lapsi sairastuu tai se sairaus onkin pidempiaikainen. Kyseessä on yksi esimerkki hallituksen tavoittelemista uudistuksista, ja vaikka ei nyt työmarkkinaosapuolella ollutkaan tarvetta spekuloida, niin näinhän se tällä hetkellä on, että noin 90% työehtosopimuksista tai niiden alla työskentelevistä ihmisistä niin on tämän ulkopuolella, ja tämä kirjaus mahdollistaa sen sitten näille lopuille. Ja todellakin Ruotsissa on vastaava kirjaus, monessa muussakin maassa on vastaava kirjaus, ja on todettu, että se on vähentänyt turhia sairauspoissaoloja. Tämä ei tietenkään itsessään tarkoita, että me haluaisimme kenenkään menevän sairaana töihin, ja tätä emme tavoittele. Juuri näinhän se on, ja tietenkin tässä kun haluamme uudistaa, niin totta kai on myös niin, että joudutaan tekemään sellaista, mistä ihmiset eivät pidä. Ja onko se järkevää? No voi katsoa muihin Pohjoismaihin, voi katsoa esimerkiksi Ruotsia. Siellä tämä on toiminut, ja jos se on toiminut siellä, niin miksi se ei toimisi Suomessa? Mutta samalla tässä tietysti, kun tätä lakia valmistellaan, niin täytyy niin kun käydä lävitse, että mitkä ovat plussat ja miinukset, mutta kyllä meidän tahtotila tulee siitä hallitusohjelman kirjauksesta ilmi. Että tämä ainahan se on niin, että kun ihmiset kohtaavat jotain uutta, niin jos se niin kuin vaatii meiltä kaikilta vähän enemmän, niin se tuntuu ensin silmäykseltä ehkä hankalalta. Mutta sitten kun ajattelee, että no mitä sillä saadaan, niin ehkä ne hyödyt kuitenkin ovat suurempia.
Tässä ehkä eniten ollut sekannusta juuri tästä lapsen sairastumisesta. Meillä on erikseen tilapäinen lapsenhoitovapaa, jos lapsi sairastuu. Oma sairastuminen on eri asia, ja niin kuin tässä kollegat on tuoneet esille, niin suurimmassa osassa TESeissä tämä asia on hoidettu, ja varmasti nyt muillakin aloilla sitten tätä asiaa voidaan edistää, jos näin halutaan. Ja täytyy muistaa sitten, että jos sairastuminen kestää yli 5 päivää, niin asia on sitten toinen. Ja vielä yksi pyydetty kysymys eturivistä, Finland Today, olkaa hyvä. Toni Öberg, Finland Today. Kysymys pääministeri Orpolle ja mahdollisesti ministeri Purralle myös. Mihin perustuu tämä työperäiseen maahanmuuttoon liittyvä kohta, että jos maahanmuuttaja on työtön 3 kuukautta, niin hän voi menettää työlupansa ja mahdollinen karkotus uhkaa? Ja mitä se palvelee työperäistä maahanmuuttoa? Kuten termi jo kuvaa, kyse on työperäisestä maahanmuutosta. Se tarkoittaa sitä, että henkilö on työssä. Mikäli hän ei ole työssä, niin hän ei ole enää työperäinen maahanmuuttaja. Vielä 2 pyydettyä kysymystä oli, eli Ilta-Sanomat ja STT täältä. Olkaa hyvä. Kiitos, Iida Hallikainen, Ilta-Sanomat. Olen ymmärtänyt, että yleensä entisillä pääministereillä on ollut tapana evästää tulevaa pääministeriä jollain tavalla tulevista työtehtävistä ja keskustelua on voitu käydä jopa neuvotteluiden aikana, niin onko nyt näin ollut, oletteko Orpo saanut Marinilta evästystä ja miten muiden ministerien kohdalla oletteko saaneet edeltäjiin tänne jonkinlaista evästystä tehtäviin? Niin, meillä on ollut hyvin tiivis tämä meidän neuvottelujakso ja käytetty aika täällä. Nyt tietenkin kun täytyy alkaa, niin katsotaan löytyykö tällainen mahdollisuus. Toki siitä varmasti hyötyä olisi. Tänään eduskunnassa vaihdoin muutamat lämpimät hetket edeltäjäni Annika Saarikon kanssa, ja hän vielä lupasi, että työpöydälläni odottaa kirje. Joo, meillä oli edellisen hallituksen viimeinen istunto myös tänään, ja ehdin vaihtaa muutaman sanan viisikon ja muiden Marinin hallituksen jäsenten kanssa ja muun muassa Li Anderssonin kanssa, niin sovittiin, että tavataan lounalla, käydään asioita lävitse ja tällä tavalla niin jatkuvuus säilyy. On tärkeää mielestäni myös, että opetus- ja kulttuuriministeriön puolella niin tämä toimii näin, ja se on meidän yhteinen etu. Ja Antti Kurvisen kanssa tänään sovittiin jo kahvit, eli kyllä tarkoitus on ennen Luxemburgin lähtöä niin käydä vähän evästyskeskustelua, ja arvostan esimerkiksi sitä, että hän on pyrkinyt siellä löytämään näistä metsämaista tällaista omaa ryhmää, josta kertoikin silloin edellisen hallituksen aikana, ja kyllä varmasti tulemme matalalla kynnyksellä tekemään sitten yhteistyötä. Ja sitten vielä Hemmilä, STT, ole hyvä. Kiitoksia. Kysyisin sosiaaliturvaministeri Sanni Grahn-Laasoselta. Hallitus on toteuttamassa paljon leikkauksia sosiaaliturvaan, ja tätä ohjelmaa on kritisoitu muun muassa siitä, että nämä leikkaukset voi kohdistua yksille ja samoille ihmisille. Mitä vastaisitte ihmisille, jotka ovat mahdollisesti huolissaan taloudellisesta toimeentulostaan? Kuten puheenjohtajat, ministerit kuvasivat, niin tämän hallituksen iso tehtävä on kääntää Suomen talouden suunta, eli pysäyttää velkaantumiskierre, ja se edellyttää myös leikkauksia ja vaikeitakin päätöksiä. Voin kuitenkin vakuuttaa, että kun lainvalmistelu alkaa, niin nämä kokonaisvaikutukset päätöksistä tullaan arvioimaan, ja tulemme tekemään parhaamme, että pääsemme lopputulokseen, joka huomioi mahdollisimman hyvin sen, että kaikkein heikoimmassa asemassa olevista ihmisistä pidetään huolta. Lämmin kiitos ministereille ja median edustajille kaikille tätä tilaisuutta täällä paikan päällä ja lähettimien kautta seuranneille. Hyvää päivänjatkoa kaikille. Tämä tiedotustilaisuus on päättynyt, ja pyydän,